Tässä meillä on haastateltavina Veikkausyhtiön sen uuden tulevan Veikkauksen toimitusjohtaja Olli Sarekoski, tervetuloa. Ja sitten Suomen Hippoksen hallituksen jäsen Vesa Mäkinen, sinäkin olet Veikkauksen työntekijä, eikö vaan? Minä olen, kyllä olen jo. No niin, annettapa sellaiset pienet lyhyet esittäytymiskierrokset ehkä nyt ensin, että mikä on teidän taustanne ja mitä teette työksenne, ja sitten toisaalta, että miten paljon seuraatte ja tunnette Raveja ja mistä yhteydestä? Joo, eli Olli Sarekoski on nimi. Mä oon Veikkauksessa nykyään liiketoimintajohtajana ja vuodenvaihteesta sitten uuden peliyhtiön toimitusjohtaja. Kuinka monta vuotta kesti tämä edellinen työpaikka? No mä tulin 2003, on tullut Veikkaukseen tuolta Urheilukanavalta, ja, eli mitä siitä tulee, 13 vuotta. Ja nyt viimeiset 8 vuotta on ollut liiketoiminnasta vastaava varatoimitusjohtaja. Okei. Joo, mä oon Vesa Mäkinen, mä oon ollut Veikkauksessa kanssa vuodesta 2005, ja niin kuin vastuualueena niin kuin liiketoiminnan kehittäminen, tämmöiset niin kuin rahapelikenttään liittyvät analyysit niin kuin kotimaissa kuin ulkomailtakin, että niin kuin seuraan, mitä rahapelimarkkinassa tapahtuu. Mä haluaisin Vesalta kysyä, että kun sä oot kuitenkin niin, me tunnetaan sut kuitenkin niin ravimiehenä, että miksi sä siellä Veikkauksella oot tehnyt? No itse asiassa silloin, kun mä menin Veikkaukseen töihin, niin Veikkaus toimeenpani kyllä hevospelejäkin vielä silloin 2005, että nehän on ollut pois vasta vuodesta 2012. Joo, kyllä, että silloin osuutensa asia on ollut, että silloin... Jollain lailla kyllä. Joo, selvä. No mitäs nyt sitten vuoden alusta? Tiedättekö te enemmän kuin me? No tässä vaiheessa tietenkin paljon asioita on vielä auki, että ollaan vasta kasaamassa tiimiä ja meillä on kiireiset 5 kuukautta tulossa, että kun saadaan pikkasen lisää porukkaa töihin ja päästään suunnittelemaan tota uuden yhtiön starttia ja ensi vuotta. Että. No kun tulee tammikuun ensimmäinen päivä, niin tietysti on paljon asioita, mitä sitten fiksataan vielä sen jälkeen, mutta millä tavalla me huomataan sitten pelaajana tai niin hevosen omistajana, valmentajana, mutta nimenomaan pelaajana, niin mikä on se muutos, kun mä uuden vuoden jälkeen rupeaa pelaamaan? No varmaan ensinnäkin on se, että uudessa yhtiössä meillä on 7000 myyntipistettä ja Suomen suurin verkkokauppa, eli isommat asiakasvirrat. Ja ehkä siinä keväällä 2017 päästään siihen, että on yksi verkkokauppa, jossa on tarjolla kaikki nykyiset pelit. Eli se ei ole vielä tammikuun alussa? Ei ole. Että menee himpan verran pidempään. Että se on suurin piirtein siinä maalis-huhtikuussa on nykyinen taimaus, jolloin päästä siihen, että on yhden kirjautumisen takanaan kaikki pelaaminen. Ja jonkin verran sitten jää vielä semmoista, että päästään siihen, että kaikki on yhden pelitilin takana, niin voi olla, että ollaan syksyssä 2017. Okay. Kysyisin tähän, että miten ajattelet, Olli, mitä hyötyä on siitä, että myös Fintoto lähti ja hevospelit saatiin mukaan tähän uuteen peliyhtiöön? Sehän oli vähän semmoinen hilkulla tai kiikun kaakun asia, että se oli vaikea historiallisista syistä kenties niin hevosalalle. Joo, kyllä mä itse uskoisin, että kokonaisuudessa, jos miettii tätä, niin että 1, 2 vai 3 yhtiötä, niin ensinnäkin tämä rahapelijärjestelmän kestävyys paranee siinä sillä tavalla, että meillä on selkeästi niin kuin yksi yksinoikeustoimija. Sitten mä uskoisin, että edunsaajien näkökulmasta niin tämä on tämmöinen varmin tae semmoisesta ehkä toivon mukaan tasaisesti kasvavasta tuoton kehityksestä. Ja pelaajien näkökulmasta näkisin, että tämmöinen yhden luukun periaate, eli kaikki pelit on sen yhden asiakkuuden takana, niin se tulee tarjoamaan paremman asiakaskokemuksen kuin aikaisemmin. Vesa, miten sinä ajattelet, että se raviratojen ja hevosväen ja hevospelejä pelaavien näkökulmasta, mitä hyötyä on siitä, että kaikki meni nyt yhteen yhtiöön? No jos lähtee sitten hevospelaajan näkökulmasta ensin, niin sehän, niin kuin Olli tuossa jo mainitsi, se on paljon yksinkertaisempaa kuin jos pelaa muitakin pelejä, niin ne kaikki on sitten siinä saman asiakastilin takana. Raviratojen osalta tilanne muuttuu sillä tavalla, että se oman alueen tai oman raviradan pelitapahtumassa tapahtuva myynti ei ole enää niin kuin ensisijaisen tärkeää, vaan niin kuin raviratojen pitäisi niin kuin ajatella sillä tavalla, samoin kuin, niin kuin Hippoksessa pitää ajatella, että niin kuin kehitetään sitä raviurheilua. Että nyt ollaan niin kuin viemässä sitä raviurheilua siihen suuntaan, että se kiinnostaa ihmisiä. Ja sit sitä kautta, kun se kiinnostaa ihmisiä enemmän, niin sit ihmiset myös pelaa niitä hevosia enemmän. Että se on niin kuin semmoinen tärkeä asia, missä pitää niin kuin peliyhtiön ja Hippoksen olla semmoisessa vuoropuhelussa, joka toimii. No mä tietysti ravi-ihmisinä niin vähän sillä tavalla huolestuttaa tai pelottaa, että kun 4% osuus, mitä Fintoton
sitä koko pelistä, niin ettei meitä viedä niin kuin litran mittaa. No joo, oikeastaan sanoisin tuohon sillä tavalla, niin että mä itse näen sen, että sinänsä peliyhtiö ei ole mikään niin kuin itseisarvo, vaan peliyhtiö on olemassa edunsaajiaan varten. Ja kyllä mä näen, että kaikki edunsaajaryhmät, jotka nyt jatkossa on uuden peliyhtiön edunsaajia, niin peliyhtiö intressissä ja oikeastaan meidän velvollisuus on huolehtia siitä, että ne kaikki pärjää tässä kokonaisuudessa. Me muistetaan tämä. Vesalle vähän sama asia, että äsken jo sanoit, että just raviratoja pitää keskittyä enemmän kehittämään sitä itse tapahtumaa. Onko jotain muuta, mitä pitäisi nyt niin kuin huomioida tässä, kun tämä toiminnan rooli muuttuu? No kyllä melkein, no tuossa oli mitä mä äsken sanoin, että se urheilun kiinnostavuus on se kaikki kaikessa niin kuin hevosväellä nyt, että pitää tehdä siitä urheilusta niin kiinnostavaa. Pitää tehdä monta semmoista asiaa. Siitä pitää tehdä myöskin niin kuin tämmöinen yhteiskunnallinen hyväksyttävyys. Ei ole niin kuin hevosalalla tai hevospelaamisessa tässä raviurheilussa ei ole riittävän korkealla tasolla vielä. Että pitää tehdä paljon toimenpiteitä ihan vaikka liittyen eläinten käsittelyyn radalla ja muihin tämmöisiin asioihin. Niin ne on kaikki tehtävä niin kristallinkirkkaasti semmoisiksi läpinäkyväksi ja hyväksyttävämmäksi. Niin, eli tarkoitat, että jos nyt avataan tuota vielä hetken, niin tarkoitat varmaankin sitä, että pitää olla selvästi esittää esimerkkejä, kuinka niitä hevosia käsitellään. Et sinänsä varmaan nykyisessäkään hevosten käsittelyssä ei ole vikaa, mutta se vaan, että ihmiset ei tiedä sitä ja heillä on ehkä vääränlaisia luuloja. Joo, nimenomaan asenteissa on, että varmasti aika moni suomalainen ajattelee tätä lajia jollain tasolla eläinrääkkäyksenä, mutta se on niin kuin tärkeää, että se ei edes niin kuin tämmöisen ihmisen silmissä näytä siltä, että vaikka se oikeasti siinä ei tapahdu mitään jossain ajotilanteessa, mikä vahingoittaisi tai satuttaisi eläintä, niin se ei saa edes näyttää siltä. No nyt kun tässä on niin kuin sanottu niin 5 kuukautta jäljellä, niin voisiko sen nyt sanoa, että onko joku isompi ongelma kuin joku muu? Että onko joku semmoinen iso juttu, mikä niin kuin raavituttaa päätä? No kyllä meidän ehkä suurimmat haasteet liittyy tuonne pelijärjestelmiin ja erilaisiin tietoteknisiin järjestelmiin, että kun meillä on 3 eri asiakkuusjärjestelmät, 3 eri pelijärjestelmät ja näin edelleen, niin meillä on todella isot, niin kuin taidettiin laskea tuossa, että meillä on noin 350 kaveria niin kuin koodaamassa niitä uusia, ja se on useamman vuoden hanke, että me saadaan kaikki niin kuin yhteen pakettiin, että ja sitten on tietenkin uuden yhtiön lanseeraus sillä tavalla, että se saavuttaa asiakkaiden ja edunsaajien silmissä niin kuin riittävän korkean hyväksyttävyyden. Että kyllä meillä on aika paljon niin kuin tavaraa vielä tuossa tiskillä. No miten paljon te seuraatte, kun esimerkiksi naapurimaassa Ruotsissa niin nyt ajetaan niin kuin, että lisenssisysteemiin, mikä on ehkä ihan 1-2 asia, mikä siellä tulee, niin millä tavalla te seuraatte sitä ja mitä te ajattelette siitä? No me tietenkin seurataan kaikkea sitä, mikä tapahtuu Suomen rajojen ulkopuolella, mutta kyllä mä henkilökohtaisesti uskon, että yksinoikeusjärjestelmä on Suomelle ja suomalaisille niin kuin paras järjestelmä. Mikä ero meissä on sitten Suomessa ja Ruotsissa, koska siellä kuitenkin raviurheilukin haluaa mennä tähän lisenssisysteemiin? No oikeastaan hyvin pitkälle oma ajattelu lähtee siitä, että silloin kun meillä on yksinoikeusjärjestelmä niin kuin meillä nyt on, niin se kaikki raha pyörii ja jää tänne Suomeen. Ja sitten kun meillä on vielä hyvin yksiselitteisesti se, että se kaikki raha menee, se tuotto menee edunsaajille, niin mä pidän tätä ainutlaatuisena tapana niin kuin ylläpitää kansalaisyhteiskuntaa ja hevosurheilua ja ylipäänsä tätä edunsaajatoimintaa. Mutta onhan se kuitenkin asiakas, mikä päättää, missä se pelaa. Onhan mahdollisuus pelata sitten kuitenkin muuallekin, että tehän ette sitä pysty päättämään. En, ja henkilökohtaisesti mä en kannata ulkomaille pelaamisen kriminalisointia, en kannata blokeerausta, vaan kannatan sitä, että uuden peliyhtiön pitää niin kuin lunastaa omalla toiminnallaan se asiakkaiden luottamus. Ja katsotaan näitä lukuja, niin se on noin 93% suomalaisesta pelaamisesta niin kuin kanavoituu suomalaisten peliyhtiöiden kautta, ja se on kansainvälisesti katsottuna todella korkea luku. Saattaa tässä tapauksessa vielä nousta. No toivon mukaan siihen me pyritään. Selvä. Yksi kysymys vielä Vesalle. Miten Suomen Hippos ja Raviradat valmistautuu tähän syksyn aikana tuohon peliyhtiön vaihdokseen? Että onko teillä tavallista enemmän jotain yhteydenpitoa, yhteisiä kokouksia ja muuta suunnitteluhommaa? No ei itse asiassa, että Hippoksessa, kun Fintoto, eli peliyhtiö ja Hippos on niin kuin saumattomasti toisiinsa liitoksissa olevat, niin siellä tehdään tämmöistä niin kuin erottamisprosessia tällä hetkellä, että ne toimivat myös erikseen sitten jatkossa.
Hyvä. Otetaanpas tähän kanssa kysymykset, että mikä olisi kunikuusravien semmoinen suurin salaisuus, mitä arvioitte, ja sitten toiseksi, että mitkä hevoset voittaa? No välähdyssä voittaa kuninkuuden, sitä ei tarvitse kahta kertaa miettiä, että mun ei tarvitse hetkeäkään tosiaan miettiä näin sitä. Paljon Vesa tietää. Salaisuuksista en osaa sanoa, että jos Ollilla on siihen jotain. No niin ihan, jos puhutaan ihan tosissaan, niin kuinka suuri mahdollisuus välähdyksellä voisi olla? Nyt puhutaan tosissaan. No 97,5%. Sä oot edelleen sitä mieltä. No ei sä, se... sä niinku ajattelet tosissaan niin. Ehkä se on mun toiveissa vaan. Okei, okay, selvä. No mitä sitten Tammapuolella? Sehän on vähän sillä tavalla, että me ainakin toivotaan, että Saakaa saisi pikkusen matsia, että se ei olisi niinku läpihuutojuttu. Mä en tiedä, mä kysyin niin kuin mä oon sanonut, niin että mun hevospelaaminen yleensä perustuu siihen, että mä saan varmoja vinkkejä asiantuntijoilta ja kertaakaan en ole voittanut mitään. Eli vähän kuulosti, että Vesa voisi olla se asiantuntija, eikä Vesa on luvannut, että tänään se muuttuu. No niin, sitten tästä mennään. Oikein hyvää kunikuusravi viikonloppua teille molemmille. Kiitos käynnistä. Kiitos paljon. Kiitoksia.